No niin, hallitus on nyt esitellyt sitten uuden budjetin ensi vuodelle. Vaikka se keskittyikin paljon sähkökriisin hoitoon, niin otetaan muutamia poimintoja. Ensinnäkin Annika Saarikko taisi tulla tänä aamuna kännissä töihin. Aamun tiedotustilaisuudessa nimittäin Saarikko kertoo, että nyt tehtävät toimet eivät lisää valtion velkaa ja täräyttikin heti tulille, että Suomen valtion on harjoittanut alijäämää jo parikymmentä vuotta, mutta että nyt tehtävät sitoumukset eivät tee Suomelle lisää velkaa. Ja heti perään kuitenkin Saarikko lataa syitä alijäämän kasvulle suhteessa valtiovarainministeriön pohjaehdotukseen, ja näitä syitä ovat etuuksiin tehtävät hintojen nousuun vastaavat indeksikorotukset sekä sähkön hintojen alentamisen paketti. Jos budjettipaisu on alijäämäinen, niin milläs nämä hommat sitten maksetaan muuta kuin lisävelalla? Täysin sekasin koko akka. Oottelin tuon Aamuilmoituksen jälkeen kuitenkin, että budjettia esiteltäisiin kello 13. Ja tuossa välissä kerkesinkin vähän miettiin, että mitä sieltä oikein tulee. Ja nyt on kuitenkin tilanne se, että pöytään on pakko lyödä niin riittävä tukipaketti, että valittamista ei paljon jää. Ei hän kukaan muuten äänestä näitä ensi vaaleissa. Budjetin esittelyn jälkeen Iltalehden Mika Koskinen kysyykin napakasti, että eikö niitä säästökohteita nyt sitten löytynyt yhtään lisää. Että tuntuu, että tässä tehdään vaalipudjettia. Eipä kehdannut kukaan ministereistä tähän suoraan kommentoida. Saarikko tosin vastasi, että ei juuri nyt halunnut leikata köyhimmiltä, että se on arvovalinta. Tämä arvovalinta ikävä kyllä kaatuu seuraavan hallituksen niskaan, kun lähdetään miettiin, että mistä rahat. Vihreät on ehdottanut jotain windfall-veroa. Ja mä luulin, että vihreet just kannattaa tätä puhtaan energiantuotantoa. Siis eikä ne saatana idiotit tajua, että jos niitä puhtaan energian tuottajilta verotetaan voitot, sillä verukkeella pois, että te olette tienannut liikaa tällä hommalla. Niin ne ei voi sitten investoida lisää siihen puhtaaseen energiaan. Äs satanan kyrvät haluavat verottaa siis puhtaasti tuotetut voitot pois, että niillä yhtiöillä ei ole varaa investoida lisää siihen puhtaaseen energiaan. Siis kannattaako ne sitä puhdasta energiaa vai ei? Toisin sanoen, siellä on nyt täysin todellisuudesta erkaantuneet ihmiset päättämässä Suomen budjetista. Budjetissa muuten jätettiin tämä windfall-vero vielä kuitenkin valmisteltavaksi ja ehkä nämä idiotit sitten ilmeisesti meinaa ottaa sen vielä käyttöön. Ja sitten nämä sähköveropaketit. Ensinnäkin niistä tuli mieleen, että kun sanottiin, että kokonaisveroaste nousee 0,5 prosenttiyksikköä, että saadaan nämä hommat maksetuksi. Niin tässä on nyt käynyt kuitenkin niin, että myös öljyn hinta on tuplaantunut. Niin öljylämmittäjä maksaa lämmityksestään tuplat ja sitten maksaa vielä naapurilämmityksenkin veroina. Tähän menee nyt oikein putkeen, tämä homma. Sähköveropaketissa ö, pääkohtana oli kaksi asiaa. Oli kotitalousvähennyksen tapaan verotuksessa vähennysoikeuksiin menevä tukimalli ja sitten suora tuki niille köyhimmille, mitkä ei mitään tuloveroja maksa. Tämäkin muotoiltiin niin kauniisti, että eivät pääse kotitalousvähennyksistä nauttimaan. Sähkötuki tulee kuitenkin perustumaan omavastuosuuteen ja sillä tulee olemaan myös joku korvauskatto. Ilmoille heiteltiin, että puhutaan jostain satasista kuukaudessa. Suora tuki kaikille kuluttajille eli yksityishenkilöille on kuitenkin se, että sähkön ALV-kanta tippuu 10 prosenttiin alkaen joulukuun alusta ja jatkuu johonkin keväälle. Tämän olisi kyllä kerennyt ottaa tohon vaikka lokakuun alkuun tai ainakin ihan niin kuin marraskuun alusta. Tämä on mielestäni kuitenkin juuri hyvä. Täsmä toimi, mikä vaikuttaa heti, eikä vasta jonkun hakemusrumban prosessin jälkeen. Tietysti tuollainen 40 prosentin alennus sähköstä ei ihan kompensoi sitä kaikkea, koska sähköhintaa on kuitenkin moninkertaistunut. Mutta ei valtion kuulukaan maksaa niin kuin kaikkien sähkölaskuja. Ja yritykselle ja maatalouksille toi ALV on vaan kuitenkin vain erä. Siellä se ei sitten helpota ei yhtään mitään. Budjetin esittelyn jälkeen kysymykset kohdistukin monelta osin juuri tähän äh, sähköveropakettiin. Ja seuraavaksi kysyttiinkin, onko jotain helpotuksia yrityksille tai maatalouksille, sillä hehän on niin kuin ahdingossa jo muutenkin. Ja maatilalla tuota sähköä kyllä kuluu paljon ja moneen eri asiaan. Ja vastaus oli, että ei. Että tämä pääviesti on varautuminen kotitalouksien talveen. Eli ö, vaalitemppu ja niiden äänestäjien turvaaminen. Vittu, tässä mitään Maatalous, hommat kiinnosta, vaikka pistettäisiin navetasta valo pois ja lehmät meni umpeen. No ei nyt ihan suoraan näillä sanoilla, mutta kyllä hyvin huomaa, mitkä asiat siellä päättäviä politiikkoja tällä hetkellä kiinnostaa. Nyt te tehdään vaan tämän hetken päätöksiä ja mietitään vaan omaa itteensä ja puolen vuoden päässä hämöttäviä vaaleja. Tällaisesta törkeästä piittaamattomuudesta pitäisi joutua kyllä heti vankilaan. Tässä tulee helposti kyllä mieleen, että maksaako valtio myös lainojen korot, jos ne nyt pomppaa hirmuisen korkealle. Tietysti tilaisuudessa keskusteltiin myös itse valtion budjetista, ja se onkin ö, paisutettu nyt yli 80 miljardiin, kun se viimeksi oli muistaakseni 65. Ja alijäämä on ensi vuonna 8,1 miljardia tämän vuoden 8,9 miljardin lisäksi sattumoisi just jonkun yhden uniperkeisin verran. Sitten itse budjettiin viritettyjä muutoksia. Sosiaalietuudet nousee 800 miljardia euroa, eli enemmän kuin palakoista kerättävät sotumaksut nousee. Loppu kuitataankin mitä luultavimmin velalla, ja senhän maksavat töissä käyvät ihmiset, eli Kiitti pitusti. Öö, valtion korkomenot kasvaa budjetoidusta 200 miljoonaa euroa. Tähän voisin sanoa, että paskat ei tule riittää mihinkään, kun 12 kuukauden euripöyri on just 1,78 ja hetkeäkään kun ollaan kolmessa prosentissa. Ja se tarkoittaa korkomenojen moninkertaistumista. Puolustusmenot kasvaa yhdellä miljardilla, niin toisaalta se on hyvä, mutta olisiko tässä nyt ollut sitten tarkentavilla toimilla ja uudelleenjärjestelyillä ollut niin kuin mahdollista löytää hieman säästökohteita. Hieman vaikuttaa hätiköidyltä. Joulukuussa tupla lapsilisät, jotka eivät alenna sosiaaliturvaetuuksia. Ruiskuitetaan siis talouteen helikopterirahaa, kun ollaan hyperinflaation äärellä. Hyvät tytöt, just näin. Pitäisikö historiankirjat jättää myös oppivelvollisuudesta pois? Työttömyyskorvauksen lapsikorotusta nostetaan 20 prosenttia. Kuulostaa isolta, mutta muutamasta eurosta se ei monta kymmentä senttiä ole kuulostaa vaan prosentteina paljon isommalta ja puhujana tietysti Väsemmistöliiton Lee Anderson. Itä-Suomen elinvoiman vahvistaminen. Muun muassa saavutettavuus, osaaminen ja matkailu. Tähän 80 miljoonaa. Mihin ne oikein meinaa tunkeeneen rahat? Tollasta pelkkää jargonia. Ja taitaa olla niitä 80 miljoonaa menossa ilmeisesti jonkun kaverin konsulttifirmaan. Henkilöliikenteen kustannuksista oltiin myös huolissaan ja henkilöliikenteen ALV laskeekin nollaan vuoden alusta. Ja sitten oli ministeri Henrikssonin vuoro esitellä budjettia. Ja hän avasi pelin samalla tavalla, niin kuin kaikki muutkin, että Putinin sota ja hinnat ja voi mitä kärsimyksiä siellä Ukrainassa nyt onkaan, että he kärsivät siellä nyt nahoissaan, niin me kärsitään euroissa. Tässä kuitenkin nämä budjetin asiat pintaraapastuna. Ihan kaikkea ei pysty tietenkään tarkemmin analysoimaan, mutta tämä budjetin paljastus on katsottavissa kyllä eri medioiden sivuilta, jos koko homman haluat katsoa lävitte. Koitin tähän nyt koota pääkohdat kuitenkin tälleen tiivistettynä ja tietenkin omilla kommenteilla höystettynä. Muistahan tilata kanava ja osallistua myös arvontaan ja nähdään taas ensi viikolla. Se on moro!